Käsi tärisee, mutta se on kirurgin käsi. Kännissä. Kirurgin käsi. Koska se passo lähtee? Sitten joku Jounika juoksee tuolta pölliitä. Voi perse! Mustalainen tulosta palkaa. Oi Vali, kato löytyy auto! Etä hiljaa, me ostelee. Eikä nyt tärisee käsi jo aika pahasti. Ei sopi pihaa seuraavaksi. Häh? Ei sopi pihaa. No niin pitää. Hei, mä asun seinä. Noniin. Seinä. Häh?